morjesta. Pitää vähän treenailla fonia, kun viikonloppuna olisi pari keikkaa Raahessa. Mut hei, se olisi taas viikko kulunut. Katsotaas mitä kaikkea tässä on ehditty puuhata. Ja täällä studiollakin on ollut aika moista vilinää. Laitettu tuotantoja muun muassa Masamainsille. Ja Rokka Sopalle. Niin ja tosiaan, uudet hienot logopaidat on nyt tullut myös Holvikauppaan. Käyppäs ostamassa itsellesi oma. Joo, ja lauantainahan mä olin sitten vähän arvostelemassa biisejä tuolla levylautakunnassa. Siinä se Ylen torni on. Mä olisin matkalla tonne Ylen mediataloon levylautakunnan vieraksi. No tällaista kävellään Ylen käytävillä ja kohta luurit päähän. Joo, minkälaisia juhlia on ollut? Keikkoja on tosiaan tullut ainakin vedettyä. Joo, mä pidin tuossa On The Rocksissa, pidin semmoista omanäköiset 50, missä sitten kolmen eri yhtyeen kanssa, Starlight Zone, Soul Bandin ja Mötikän kanssa menettiin setit, 35 biisiä tuli laulettua siinä. Ne oli kyllä todella kivaa. No mitäs tällä tulevalla viikolla nyt sitten tapahtuu? No, viikonloppuna niin kuin mainitsin, Raaheen pari keikkaa Niksun kanssa. Sitten meillä on vähän kissitreenejä, reilun viikon päästä on Into the Night happeningi tuolla On The Rocksissa, on siellä laulaa vähän kissiä. Ja sitten Crimsonic tulee studiolle. Ja tähän loppuun voisi taas vähän fiilistellä musaa. Kun mä kuolin tuolla levylautakunnassa, niin se laittoi taas vähän ajattelemaan, että kyllähän tässä Suomen maassa tehdään paljon muutakin musiikkia kuin vaan se, mitä noissa isoilla radiokanavilla pyörii. Tuntuu, että ne samat artistit päivästä toiseen ja samat biisit soi siellä. Niin mä vähän kannustaisinkin teitä, että kaivakaa vähän pintaa syvemmältä. Ja mä välillä aina heittelin kaikkia vinkkejä tänne ja tää seuraava hyvä vinkki. Mun frendi Lipa Liukkonen tuot Lahesta. Hän on vähän samanlainen artisti kuin minä. Eli tekee hyvin oman näköistä musaa omalla stylilla. Ja tää on vähän semmoista niin kuin suomenkielistä country rock musaa. Suosittelen, että kannattaa tutustua. Lipalta tulee pari viikon päästä uusi sinkkukin. Ja käykähän siellä Spotifyssa seuraamassa ja tykkäämässä, niin ette jää paitsi. Ja Facebookissakin voitte käydä niin artistisivulla vähän tykkäilemässä. Kuunnellaan tähän loppu vähän Lipaa. Muun muassa Yle Suomellakin paljon soinut kappale Mustaa jäätä. Tää on musta hieno biisi. Mut hei, ensi viikkoon! Väistyy jo sivuun, anna tietää, väistyy jo sivuun, tai sut jyrän alla.